ja tervetuloa tänne Hietaniemen rantaan. Täällä on juuri aloitettu miesten välieräkierros Beach Volley Pro Tour Futures-turnauksessa täällä Helsingissä. Erittäin mielenkiintoinen otatus tässä aamupäivän tai puolen päivän jälkeisenä päivän ratoksi. Sanotaan nyt näin, että päivän ratoksi. Meillä on Norjasta lupaava pari Markus Moll ja Jon Sunde. Heillä vastassa Yhdysvaltojen hieman kokeneemmat Evan Corey ja Troy Field. Erittäin fyysinen joukkue tämä jenkkijoukkue. I'd also like to welcome all our international viewers from the CV YouTube channel. We have a very exciting match against, between the youngsters from Norway and a little bit more experienced professionals from the United States, Evan Corey and Troy Field. Markus Moll serving. Troy Field gets the serve. Goes line. 1-0. Troy Field syöttämässä. 3-1 Yhdysvallat johdossa. Mahtavaa, että meillä on tällainen American meininki täällä tänään myöskin. Markus Moll lyö siitä Troy Fieldin käsien välistä niin sanotun kenttämaalin, field goalin. Kyllä. Potkumaaliksi taidetaan sanoa suomeksi. Termit vähän hieman hukassa tässä amerikkalaisessa jalkapallossa, mutta Sunde syöttää. Ei mikään pituudella pilattu kaveri, mutta osaa kyllä pelata palloa. Evan Corey katsoo silmiin pitkään ja laittaa pallon tyhjään paikkaan. Tässä näin. Erittäin mielenkiintoinen miesten ensimmäinen välierä tässä käynnissä tosiaan. Ja molemmat joukkueet esittäneet erinomaisia otteita tässä turnauksessa. Tässäkin norjalaispari, niin kun saastajakollega äsken totesi, niin ei ole ikään superpitkä, mutta aivan valtavan ulottuva joukkue on kyseessä. Katsokaapa tuossa, kun hyppäävät, niin pää näkyy tuolta verkon yläpuolta. Se on erittäin korkealla. Ja sitten tämä jenkkipari niin näyttää tällaista voimalyöntipelaajalta. Joo, hieman fyysisempiä ilmestyksiä nämä jenkit ovat, mutta tosiaan Norjan pari on tullut karsinoista asti siellä pari voittoa ja sen jälkeen sitten tultu tänne semifinaaliin asti sitten pääkaaviossa. Hieno kääntö sinne viistoon aivan rajalle. Yhdysvaltain pari on siis ollut tässä turnauksessa ykkössijoitettu. Heidän ei tarvinnut karsia lainkaan tähän turnaukseen, vaan he ovat pärjänneet tuolla ylemmälläkin tasolla challengeissa ja jopa eliteä on käyty pelaamassa, eli erittäin kovatasoista parista on kyse. Ja hienoa saada tällaisia pareja tänne Suomeen ja Suomen biitsimekkaan Hietsuun. Tässä Hietsun ykköskentällä on monet kovat pelaajat pelanneet, mutta nyt sanotaan, että nyt on aika jälleen aika kovia pelaajia lisää tässä näillä hiekoilla. Jopa keskiviikkokisoja kovemmasta tapahtumasta on kysymys tänään. Aivan valtava hienoa ja kunnia päästä myöskin tänne mikin varteen tällaiseen tapahtumaan. Pelataan tosiaan maailmankiertojen osakilpailua miesten välierää. Norjalaisia, jenkki. Kyllä. Meiningissä mennään 7-4. Corey Field ottanut vahvan alun. Kyllä. Norjan pari voitti välierässä yllättävänkin selkeästi Liettuan Vasiljevin ja Juknevicin, jotka ovat täällä meillä Hietsu Openissa olleet voittajina. Yhtenä vuonna silloin Jyrki Nurmisen ja Santeri Sirenin voittivat finaalissa ja pelasivat aivan uskomattoman hienoa peliä, mutta sitten eilen ei oikein norjalaisia vastaan lähtenyt. Ja Norja on toki erittäin hyvä joukkue, joka on futuristasolla voittoonkin pystynyt. Siinä hieman, ei aivan täydellinen sorripassi, mutta menee tällä kertaa läpi. Hevosen olisi voinut viheltää pois aivan yhtä hyvin kuin päästään läpikin, mutta toisaalta upeaa, että näyttävyyttähän tänne ollaan tultu hakemaan, niin vaikka lajissa ei tyylipisteitä jaeta, niin siitäkin huolimatta tämä on ollut hyvä rikaste tälle lajille. Kyllä.
ja Corey ja Field voittivat välierässä Sakstetterin veljekset Saksasta, ja se oli erittäin tiukka otatus sateessa eilen. Ja heillä on muutenkin pelit tässä turnauksessa hieman menneet tiukemmiksi, mitä on oletettu. Siellä oli Hammarbergeria vastaan myös erittäin tiukka kolmeeräinen matsi. Ja Hammarbergerhän nähdään tuossa toisessa välierässä, joka alkaa tämän jälkeen, niin heillä vastassaan maamiehensä Zaiser ja Krössi. Palataan siihen sitten myöhemmin. Sunde syöttää. Hieman semmoinen rullaavampi hyppysyöttö. Ei ole korilla suuria vaikeuksia. Hieman nosto leviää, mutta hän polkaisee sitten tuon vasurinsa tyhjäksi tuosta keskeltä kenttää. Ja ei siinä kyllä norjalaisilla ole mitään mahdollisuutta tuohon ehtiä. Katsotaan tästä vielä uudestaan. Korkea passi. Ja siitä Mollin käsien välistä. Tosiaan tämä Markus Moll on mielenkiintoinen kaveri, että hän tekee omaa uraansa. Hänellä velipoika on yksi maailman parhaita pelaajia, ellei paras, Anders Moll. Hän tekee nyt omaa uraa täältä futuristasolta käsin. Ja nämä on tosiaan parikymppisiä kavereita, nämä norjalaiset. Ja mielenkiintoista nähdä, että miten he pystyvät tämmöisiä hieman kokeneempia ammattilaisia haastamaan tässä ottelussa. Ehdottomasti. Juuri näin. Sieltä koria painostetaan. Pallon ralli jatkuu. Yritti ensin semmoista sormijupua, mikä ei jäänyt. Sen jälkeen sitten kliininen viistotsekkaus. Norjalaistorjunnan Yri. Evan Kori on kyllä aloittanut hienolla sideoutilla tämän pelin. Että voi olla, että tässä joutuu Norjan kaksikko kokeilemaan. Norjan kaksikko kokeilemaan myös tätä Troy Fieldia, vaikka hänkin on melkoinen fysiikka-ihme myös, että hänellä tosiaan poveria riittää. Troy Field syöttää. Sunde saa syötön. Moll passaa. Ja Sunde vetää hienosti käsien kautta leveäksi. Hiukan onnekkaastikin siitä. Hieman verkosta taitaa ottaa kimoketta. Kyllä. Mutta kyllä se osuu myös käsiin ja aivan selkeä tilanne ja piste. Piste norjalaisille 80. Ensimmäinen erä on aivan alussa ja tässä haetaan vielä asetelmia kohti tuota ottelun lopputulosta. Hienosti hakee siinä Sunde. Onko jo vanha pallo siinä? Ei vielä. Itse laskin tuohon jo 4 kosketusta, mutta hienosti siinä. Hienosti siinä norjalaiset käyttävät tilaisuuden, kun siellä on Kori torjumassa, niin Sunde laittaa sitä toisesta kosketuksesta hieno checkin. Hieno checkin tuonne aivan takarajalle. 90, kavennuspiste. Hieman tuonne Kori, en tiedä levittääkö vai leviääkö toi passi. Onko hänen niinku, mitä Henri Vasurina olet mieltä, että jos tuonne nostetaan tuonne nelospuolelle, niin onko se hyvä vai huono asia? En pitää sitä syntinä sinällään, koska vasenkätisenä pelaajana niin täytyy todeta se, että kentän näkee huomattavasti paljon paremmin, jos se passi tulee sieltä tavallaan vasemmasta laidasta oikeaan. Se vaatii vaan sitten taitavan ja nopeajalkaisen passarin. Kyllä. Sellaisen kuin saisi itsellekin. Niin, aina kun olisi se pallo, jos olisi vaan hyvä passi. Mutta näinhän se useimmiten on. Norjalaisilta hieno hyökkäys siinä. Mutta joo, en uskon, että ei tahallisesti niin kuin tee tota, vaan se on suunniteltu juttu. Katsotaan, seurataan tilannetta. Nyt on pari edellistä, on ollut selkeästi tuolla tota. Itse henkilökohtaisesti fanitan kyllä tuota Kurin tota nenämaalia. Harvemmin nähty beachballi. Joo, harvemmin sinkkimaalia nähdään nenässä näillä Suomen leveysasteilla, mutta joo. Mutta aina varma. Että on. Mietin itse, että onkohan se tähtäinpiste vai mikä tämän niin funktio on tässä. Se on hyvin vaikea arvioida, mikä pitää ehkä pyytää Riikkaa kysymään tuossa ottelun jälkeessä haastattelussa, mikäli he voiton ottavat, niin meillä olisi tässä mahdollisuus pyytää se kysymys kysyttäväksi. No niin, ja peli jatkuu taas. Ilmeisesti siinä kuitenkin se. Joo, kyllä se edellinen hyökkäys oli Norjan piste, niin kuin siinä ounastelinkin. Ja tilanne on 10-11. Markus Molli, ja tällä kertaa Sunde jää torjumaan. Siellä
Mollo on juostu torjumaan välillä, mutta ei se nyt auta, vaikka siinä Synde ehtii kyllä ihan hyvin asemiin, mutta kun ei vaan ulottuvuus riitä. Tässä nähdään tuo korkeus, mistä tuo Troy Field pääsee tuon pallon katkaisemaan. Ja hyvin Synde vetelee siellä kyynärpäistä palloa leveäksi. Ei pelkää, ei kuvia kumartele. Toki se voi pitemmällä tähtäimellä olla hieman haastavaa, jos tuossa niin kuin tunnin verran hakkaa tuota palloa, niin saattaa joku tulla takaisinkin. Se alkoi naurattamaan se, että näköjään ojentajallakin voi torjua. Ja siinä Markus Moll ottaa hienosti korin kiinni, joka lähtee toisesta kokeilemaan ratkaisua. Jättää siinä hieman läpyn vielä roikkumaan. Katsotaan, miten se vaikuttaa joukkueen keskinäiseen kemiaan. Näytti jo hetken, että se on hyvä syöttö ja menee siihen pelaajien väliin, mutta lopulta kuitenkin pallo leijaa hieman pitkäksi. 13-12, Evan Corey. Katsotaan, lähteekö mies kovaa hyppysyöttöä laittamaan, ja kyllähän lähtee. Siihen keskelle kenttää Mollille. Synde nostaa passin keskelle kenttää ja hieno hyökkäys siitä Troy Fieldin. Taas tulee niin sanottu field goal siinä. Oliko niin sanottu split block? No, se voi olla näin, mutta siitä tulee aika selvästi käsien välistä palloa. Hän yrittää kyllä saada kädet kiinni, mutta ei tällä kertaa vaan onnistu. Mahtava haku. Hieno Markus passi Mollilta siinä Syndeltä, mutta meneekö vähän yli kuitenkin? Se vähän aika aggressiivisesti tulee sieltä Troy Field. Todellakin. Ei jätä mitään sattuman varaa. Katsotaanpa tässä uusintana. Tossa noin. Älä tule tänne. 14-13 puolen vaihto tämän pallon jälkeen. Keskelle kenttää. Synde hieman vaikeuksissa. Ja siinä vihelletään väärältä puolelta pelaaminen. Siinä hieman kysellään, että mikä vihelyksessä oli taustalla, mutta varmasti siinä Tuulalta perusteet löytyy. Katsotaanpa uudestaan tässä. Ei ilmeisesti Tuula katso, että Troy Field osui ensin palloon. Ja siinä oli hieman semmoista niin sanottua köydenvetoa, että kuka siinä oli ennen pallossa. Ja tällä kertaa tulkinta oli se, että se oli norjalaisten pallo. 14-14. Troy Field saa syötön. Kori passaa hienon passin ja vasurillako kaveri neuloo sen pallon ruutuun. Siltä näyttää. Molempi kätinen, niin sanotusti ambidextrösi. Onko tämä se ensimmäinen kaksikätinen beachball-pelaaja? No katsotaan. Kyllä sieltä vasurilla vaan laitetaan palloa ruutuun. Nyt siinä oli paikka torjua. Siinä hieman katselen taas, että onko pallo jo vanha, mutta ilmeisesti sitä ei sitten torjunta koskettu, tuosta ei laskettu, vaan oliko se sitten yhtäaikainen kosketus. Ja Evan Corey hoitaa pallon pisteeksi jenkeille. Kyllä siinä minusta oli pieni kosketus, se varmaan tulkittiin sitten yhtenä aikaisena. Joo, kyllä. Ellei sitten sovellettu sääntöjä jollakin hetkellisellä tasolla. Ei kyllä, siinä ei ainakaan pelaajat eivät valittaneet tässä vaiheessa tuomiosta. En usko, että se meni aivan ok, ei siinä mitään. Norjalaiset siellä pohdiskelevat, että millä käärmekeitolla tätä erää kääntämään. Sinällähän he ovat pelanneet aika hyvin ja jenkit ehkä hieman vielä pitäneet parasta osaamistaan piilossa, mutta juuri näin, ehkä toipuvat vielä jetlagista. Ei enää voida jetlagin piikkiinkään laittaa, kyllä täällä pojat on jo tiistaista asti mielestäni olleet maisemissa, että hyvissä ajoin on tultu. Ja useinhan nämä kauempaan pelaajat kiertää sitten useamman turnauksen ja ovat tosiaan pitemmällä kiertueella Euroopassa hakemassa sitä kokemusta ja elintärkeitä rankkipisteitä. Siinä hieman lipsahtaa helposti norjalaishyökkäys pitkäksi. Synde saa uuden mahdollisuuden. Nyt varmaan lyödään kovaa ja nyt todellakin lyödään kovaa. Troy Field yrittää siellä tosiaan levitellä näitä käsiä, kun
Robert Juknevits aikoinaan tällä samalla kentällä, mutta ei aivan samalla prosentilla vielä tartu kiinni. Mutta toki heillä on hyvä tilanne, heillä on 17-15 johtoja. Pääsevät vielä tästä side-outtia pelaamaan. Troy Fieldille mennään. Korkea passi ja luotetaan siihen, että päästään tuolta norjalaisten yli kuitenkin. Kyllä siinä hyökkäillä pitäisi pieni etu joka tapauksessa olla. Torja useimmiten yrittää kahdella kädellä päästä palloon ja siinä tapauksessa yhdellä kädellä hyökkää ja pääsee tulemaan kovemmalla vauhdilla ja korkeammalta tuohon samaan palloon. Hieno syöttö siinä Troy Fieldillä sinne aivan rajalle. Synde hakee sen. Field puolustaa. Corey toimittaa yli. Synde. Moll. Ja nyt lauletetaan sinne viistoon. Hieno lyönti. 16-18. Tähän tuossa aiemmin korvanappini tietoa, että Corey Field oli voittanut AVP:llä viime kaudella käsittääkseni kaksi osaa kilpailua. Myöskin, eli tässä saadaan myöskin tasoverrokki Amerikan omalle kiertueelle. Kyllä. Mä saan taas aamulla korvanappiini tiedon, että Troy Field olisi Justin Johnsonin entinen pelipari, mutta onko näin? Tätä ei ole vielä vahvistettu. Okay. Tämä tuli Justinin hyvin läheisestä lähteestä, eli Katja Johnsonilta tämä tieto. No kyllä tämä voitaisiin melkein jo sitten kirkossa kuuluttaa. Ilmanko, että se kaksikäsi... Mä mietinkin, että mistä se kaksikätisyys on tullut. Kyllä, se saattaa olla niitä peruja. Ja tilanne on 19-16, Evan Corey. Ja jättää tällä kertaa hyppysyötön vielä odottamaan lyhyt syöttö ja rätin kautta. Siinä pieni epätietoisuutta, kummanko näistä tulisi tuo pallo puolustaa. Ja tällä kertaa se jäi sinne molempien väliin. Ja Marcus Moll, 17-19. Field saa syötön, Corey tarjoilee hyvän passin ja lähtee kokeilemaan korkealta sinne Mollin käsiä, mutta tällä kertaa ne ovat hyvin. Ja 18-19, tämä ei ole missään nimessä läpihuutojuttu tämä peli. Norjalaiset ovat kyllä erittäin hyvä joukkue ja varmasti nousussa beach volleyn pelaajina. Joo, tätä parita voidaan odottaa kyllä menestystä myöskin tulevina vuosina. Ehdottoman kehittyvä joukkue. Tuo ulottuvuus riittää ihan maailman huipputasolle. Nyt Field ottaa siitä hieman voimaa pois ja laittaa tuollaisen hieman pehmeämmän ratkaisun. Syndelöä keskelle kenttää. Siinä pelaajien saumasta löytyy hienosti tilaa. Ja nyt jenkit pääsevät kokeilemaan erän lopettamista omalla vastaattohyökkäyksellä. Ja 19-20. Sunde laittaa syötön sinne väliin. Field huutaa pallon itselleen. Corey passaa, jäi hieman keskelle, mutta Field malttaa olla lyömättä sitten kovaa lyöntiä ja veistää sen tonne rajalle hienosti. 21-19. Hieman aika tasainen erää, mutta ei vielä ehkä aivan nähty kummaltakaan joukkueelta niitä aivan parhaita suorituksia, vai mitä olet, Henri, mieltä? No ei välttämättä siinä mielessä, että se on semmoista aika rutinoitunutta tekemistä tosin. Molemmilla näyttää olevan noin omat tavaramerkkinsä tässä. Jenkkipari aika vahvalla, kovalla lyönnillä lähtee ja taas norjalaiset enemmänkin tässä ulottuvuuspelissä sitten vievät kyllä pidemmän korren. Mielenkiintoista nähdä, mitä tulema tuo. Voi olla, että tämä ei ole kaksieräinen myöskään tämä matsi, koska joukkueiden tasot ovat hyvinkin lähellä toisiansa. Kyllä tässä kolme erää otatuksia on todellakin mahdollisuudet. Aurinkokin on tullut tänne hietsuun pikkuhiljaa esille ja toivotaan, että keli pysyy hyvänä koko päivän ajan ja pääsemme myös illalla nautiskelemaan hyvässä olosuhteessa huippu beachvolleysta. Aletaan olla valmiita aloittamaan miesten välierän toista erää. Norjalais- ja amerikkalaisjoukkueet pääosan esitteinä. Corey syöttää. Tosiaan näyttää lähtevän jälleen kerran leijalla ja hyppysyöttö on jätetty pakettiin. Tuommoista lyhyehköä leijaa haetaan tällä kertaa, se mikä erityisen lyhyt ollut. Ja luotetaan siihen, että Fieldin torjunta napsii sieltä riittävän määrän torjuntoja.
tällä kertaa siinä käykin juuri näin. Erittäin hieno torjunta. Tässä juuri tarkistelin tuota, niin ei heillä AVP:tä voittoa taida olla ainakaan kummallakaan. Ilmeisesti tällainen savolainen keittiötotuus, mitä sitten äsken kerroin tuossa. Niitä on paljon liikkeellä. Niitä on paljon liikkeellä, mutta erittäin hyviä pelaajia, sielläkin on erittäin laaja taso ja siellä kuitenkin sellaisia top 10 pelaajia ovat selkeästi, että nyt on Field hyvin mukana noissa palloissa ja pääsee kokeilemaan jatkopalloa. Malttako olla lyömättä täysillä? Ei malta olla. Sunde lähtee hyökkäämään sieltä suoraan takakentältä, mutta ei malta Kori ottaa palloa peliin ja lyödä sitä 100-0 kenttää, vaan lähtee poukkaamaan sitä tonne. Ajattelin ehkä vähän sellaista pientä näyttävyyttä. Viiva oli kyllä vinossa, mutta ei aivan noin vinossa. Kuitenkaan ja menee noin 10 senttiä leveäksi tuo poke attack. Taas kerran nosto tuonne nelospuolelle ja lyönti keskeltä rajalle. Kyllä siinä tiettyä kuviomaisuutta on, mutta kyllä siinä joutuu passarikin töitä tekemään, että saa tuon hyvän passin tuosta tajottua. Se olisi saattanut jättää kesken tuon ja pyöritellä vähän päätä ja sanoa, että kokeillaan kohta uudestaan. Sanoisiko Juhani Tammi-Tamminen tähän tilanteeseen, two passes break any defense. Joo, näinkin se voisi muotoilla. Siinä taas norjalaisilta karkea virhe tuolla hyökkäyspuolella. Mä käyn. Toinen erä lähtenyt jenkkikomennossa. 4-1. Tilanteessa norjalaiset ovat pakotettuja ottamaan aikalisän. Pitchballissahan on yksi aikalisä otettavissa molemmilla joukkueilla ja sitten tämä tekninen aikalisä, jota tulee sitten niin sanotusti annettuna 21 pisteen, pelatun pisteen jälkeen. Pieni hengähdystauko on ansaittu. Saa Kuponen käy katsomassa vielä viimeistä piirtoa myöten, että rajat ovat suorana ja sitä myöten ollaan valmiita jatkamaan toista erää. Field syöttöruudussa. Katsotaan lähteekö suuntaan painostaa edelleenkin. Hyvä nosto, hyvä passi. Kova lyönti, mutta sitäkin parempi torjunta nyt ehkä tässä suuntin pelissä, niin mitä itse toivoisin, kun ulottuvuutta on, niin käyttäisi sitä vähän eri tavalla hyödyksi, että voisi ehkä lyödä tuonne pitkiin kulmiin, jos päättää lyödä, koska kyllä hieman monipuolisuutta kaipaisi. Hän tykkää kyllä lyödä palloa ja on siinä hyvä kyllä, mutta sitten pitäisi olla sitä monipuolisuutta, että torjuja ei tiedä aina, että mitä sieltä tulee. Vaikka hänellä on ulottuvuutta, niin hän on aika lyhyt kaveri kuitenkin, niin siinä kuitenkin marginaalit on suhteellisen pienet, vaikka sitä ulottuvuutta riittääkin, niin sinne kaikki ajoitusta ja muiden pitää natsata aina täydellisesti, että sieltä pääsee sitä aivan optimaalista ulottumasta hyökkäämään. Markus Moll lähtee neulomaan hyppysyöttöä. Hyvä nosto Fieldiltä. Ja Sunden kädet on kyllä korkealla, mutta vielä löytyy kulmia. Aina voi löydä viistompaa. Aina voi löydä viistompaa. Hieno lyönti kerta kaikkiaan. Tuo harvojen etuoikeus. Lyödä palloa tuohon kulmaan. Kyllä. Jotenkin tästä suuntaista tulee mieleen sanoa, että jos Esa Parviainen olisi käynyt joskus Norjassa, niin lopputulos voisi olla tuon näköinen. Siinä on jotakin tuon näköistä. Jotakin tuon näköistä voisi olla. Että siinä on jotain samaa kuin Petri Parviassa, tämmöinen luontainen ponnistaja. Kyllä. Petri tosin on panostanut tuohon yläpelin kuntoon laittoon ja harrastanut penkkipunnerusta, että nyt on tullut. Onko teillä joku penkkipunnerusjoukkue jo eilen perustettu? Me voitaisiin pistää seura pystyyn kyllä, että meillä on yhteinen agenda siinä. Nyt siellä hieman lipsutellaan tuolla verkon alla ja kyllä tämä näyttää valitettavan selkeältä tässä vaiheessa tämä toinen välierä. Eli hieman ujosti sinne Moll menee passaamaan ja pallo kuolee verkon alle. Sunde nostaa, Moll passaa.
tällä kertaa hakee tsekkiä, mutta hieno vaimennus sinne Troy Fieldiltä ja hän maltaa tiputella sinne viistoon aivan uskomattomalla maltilla. Maltilla tiputtaa pallon sinne viistoon. Kerta kaikkiaan hieno rullaus. Yhdeksän kolme. Hieman selkeämpi tilanne kuin ensimmäisessä erässä. Aika riskillä heittää passin, se on kyllä aivan täydellinen. Se on aivan täydellinen. Fantastinen passi tuosta paikkaa. No, yleensä se on joku, täällä päin sitä heittelee Jaakko Keskitalo tuolta ristikulmasta, mutta tällä kertaa se käy kirmaa sinne perään ja aivan sieltä Celsius-mainoksen edestä heittää Evan Corille Troy Field hienon passin. Ja mahtava pallo. 10-3. Kyllä nyt nuorten norjalaisten uskoa koetellaan. Taas levittää kätensä hieno vaimennus sieltä ja nyt on passi kohdalla. Oi, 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 oi. Kyllä tässä aivan itsekin innostuu spontaaneihin suosio-osoitukseen. Kyllä nyt on jenkit syttyneet tähän toiseen erään. Ja kyllä Norjan pojilla alkaa olla nyt turska kurkussa tässä tilanteessa. Kyllä vähän vaikealta näyttää. Aika lisää on käytetty. Tekninen on vielä tulossa, mutta 11-3 tilanne on hieman vaikea. Tämä on hieman näyttää jo siltä samantyylistä peliltä, mikä oli tuossa aikaisemmin ensimmäisellä kierroksella, kun Field ja Kori kohtasivat Suomen Viljamaa Hännisen karsin villikorttiparin Suomesta. Ja siinä oli kanssa hieman samanlaista meininkiä. Mutta nyt on kyllä vielä astetta kovempi tämä norjalaisparia. Tai ainakin yhtä astetta kovin norjalaispari vastassa ja kyllä heitä nyt kurmoutetaan aika lailla tässä Hietaniemen ykköskentällä. Synde, Moll. Ja Synde lähtee hakemaan sieltä rajan puolta tsekillä pistettä. Ja siinä Field heittää kädet sinne aivan vaakatasoon verkon myötäisesti ja se ei tunnetusti ole kaikkein tehokkain torjuntatapa. Sunde saa sieltä kalastettua pisteen itselleen. Moll syöttää. Taas vaihdetaan takaisin Korille. Mutta eihän se auta, kun nosto on aivan kuperossa. Ja sitten kenttä ei ole tosiaankaan mikään hirveän upottava. Ja Troy Fieldillä on kuitenkin tuo fysiikka aikamoisessa tikissä, että hän pystyy noita palloja ottamaan kiinni aika hyvin noilla jaloilla. Moll pääsee kokeilemaan sieltä laidasta hyökkäämistä. Ja Esa Koponen näyttää sen olevan kentässä. Joo, voi olla tuo suorituksen jälkeen, että Synde vaihtuu syöttökohteeksi. Hyvinkin mahdollista. Siinä mielessä olisi ollut jopa fiksua lyödä vähän pitkäksi tuo pallo, että olisi saanut kevennyttyä sitä kaverin taakkaa. Saat sitten loppuun ne syötöt ja sitten hoitelet semmoisella 97%:llä varmuudella. Tässä vaiheessa ei ole enää hirveän paljon mahista antaa siimaa. 14-5 on siis tilanne. Ja äsken nähtiin hieno takapassi siinä yhdysvaltalaisilta. Ja Evan Corey katsoi kyllä kentän aivan uskomattoman hienosti. Ja Troy Field lähti sinne viistoon hakemaan hieman syöttöä, mutta ehkä paha kovin puristus on jo häneltäkin sylintereistä kadonnut tässä vaiheessa. Nyt lasketellaan kohti sitä erävoittoa, jolla se otteluvoitto varmistetaan. Norjalaisten elekielestä nähdään, että nyt on hieman jo menetetty tapaus tässä vaiheessa. Toivotaan kuitenkin ihmettä ja Hietaniemen ihmettä ja sieltä vielä kaverit heräsivät tilanteeseen mukaan. Olisi tämä norjalaiselle hyvä, että käydä tuolla paljussa vaikka pikkasen piipahtamassa ja kysymässä sieltä konsultaatiota. Saataisiin jonkinnäköinen taso nostu vielä tähän loppuun aikaiseksi. Aika luovuttaneilta näyttävät. No kyllä siinä nyt sanotaan, että nyt jenkit ehkä pelaa ensimmäistä kertaa sillä tavalla, kun heitä on odotettu täällä pelaavat. He on ollut yllättävän tiukalla. Toki siellä on Stagstetterin veljekset, on ihan hyvä pari ja ei sitä heitä mitään pois. Mutta ehkä jenkit nyt pelaavat ensimmäistä kertaa sitten omalla tasollaan näin sanotusti. Että joo. Katsotaan, miten tämä peliloppu menee ja sitten meillä toisessa välierässä tosiaan sitten itävaltalaiset pelaavat oman maaottelunsa ja katsotaan sieltä sitten vastustajaa finaaliin. Ja
Toki jenkkien pitää tämä homma vielä hoitaa tässä. Ei tämä vielä ole niin sanotusti kirkossa kuuteltu. 15-6, Evan Corey. Ja Sunde saa syötön aivan suoraan päin ja passi on vähän niinku semmonen sinne päin ja lyönti on vähän sinne päin. Ja kyllä tässä nyt hieman nyt se, vaikka pojat on 20-vuotiaita, niin hieman tämmönen juniorimaisuus paistaa tässä, että tehdään vähän puolivillaisia suorituksia, ei oikein nollata tilannetta siinä aina edellisen suorituksen jälkeen ja nyt vielä jäädään niinku siihen vellomaan, että nyt pitäisi lähteä vaan kovalla haastolla mukaan ja hienosti siinä Moll tiputtaakin. Pyytää takapassin siinä kaverilta ja tiputtaa viistochekin siinä vasurilla nelospuolelta. Erittäin hieno suoritus. Kori on siellä kyllä pallossa mukana ja näyttää, että ei tänne yhtään löysempää pysty antamaan, että muuten se nousee. Katsotaan. Nyt nosto oli siinä keskellä. Nyt varmaan siinä luulisin, että he yrittävät sitä nostoa, mutta sitten hieman innostuu liikaa ja pallo osuu sormen päihin ja karkaa pitkäksi tai leveäksi ennemminkin. Se on hieman yli. Ei paljon, mutta hieman. Sulipalueella eli käytiin kiivasta debaattia tästä, että näyttääkö tämä Markus Moll nuorelta Teemu Toloselta. Jopa. Okei. Ehkä Teemu oli vähän hiipa vaaleampi kaveri, mutta ehkä siinä toi vasurius ja tuommoinen niinku lennokas pomppu, niin siinä voi olla semmoisia yhtymäkohtia vähintäänkin. Eli Rami Ahollalla oli vahvoja statementteja tämän puolesta. Kyllä. Se on. Siellä oli kyllä valtava määrä tietoa siellä VIP-alueella eilen ja tänäänkin sinne ehkä on jonkin verran sitä saatu. Se ei meinaa mahtua edes se tieto sinne paljon. Kyllä. Tulvi suorastaan yli äyräiden. Todella hieno hyppypassi siinä Troy Fieldille ja Evan Corey päättää mahtavasti. Tässä nähdään. Ei siinä torjuja mene tuohon hämäykseen, mutta kyllä se oli sen verran hyvällä tempolla ja Evan Corey näkee sen tilanteensa tulleen. Hienosti Sönde katsoo tilanteen ja laittaa sen pallon sinne rajalle. 18-10 kuitenkin jenkeillä vielä johto ja norjalaisten täytyy keksiä kyllä jotain todella ihmeellistä, että tästä vielä toisen erän voittokamppailuun noustaan. Joo, kyllä tämä aika yhteen maaliin nyt on mennyt. Mikä sinällä haittaa ja myöskin on pakko sanoa, että on todella hyvää tasosta peliä ollut. Etenkin tältä jenkkiparilta tietenkin, mutta on se mukava nähdä tämmöistä ulottuvien joukkueiden taistelua täällä. Vaikka peli on sinällään selvä tälläkin hetkellä. Kyllä, 19-10 siinä syöttövirhe vielä sinetöi tämän tilanteen, mutta Fiil lähtee syöttämään. Pitkä syöttö sinne kulmaan, Synde hakee sen. Saa hyvän passin ja lyö sen pallon. Se on ihan kiva lyönti, mutta tulostaululla on vaan aika karut lukemat tässä vaiheessa. 11-19. Hyvin vetää viistoa vastustamattomasti. Nyt ottaa Synde torjunnan. Kori lähtee hieman puolihuolimattomasti lyömään ja ehkä aliarvioi hieman Synden torjuntaa. Katsotaan tätä torjuntaliikettä. Pieni heitto sinne keskelle lopussa, mutta ei mitään aivan uskomattomia liikkeitä toki tuolla varrella ole mahdollisuus tehdäkään. Ottaako toisen? Kyllä ottaa. No niin, hienoa torjuntatyöskentelyä. Levittää kädet kuin kondori konsanaa ja siihen se vasempaan käteen läsähtää. Katsotaan tässä uudestaan. Not to my kitchen. Siellä kenttäkuuluttaja Pekka Rantalakin heittää parhaita lainejaan norjaksi, mitä miehellä on tiedossa. Mutta sitten otetaan taas toi hyppypassilla hyvä tempoinen hyökkäys siitä ja pikku naureskelut ja lisää tahnaa enää ja taas mennään. Kyllä. Ja ottelupallo 20-13, Evan Corey. Markus Moll saa syötön, Synde antaa takapassin ja semmonen aika rennon letkeä. Näkee kentän ja lyö sinne tyhjään paikkaan keskelle kenttää. Edelleen eräpalotilanteessa ollaan. 14-20. Ottelupalotilanteessa myös samalla. Evan Corey saa syötön. Troy Feed lähtee toisesta, tsekkaa. Syndellä hakee sen kuin Marjan. Saa aika hyvän passin ja
ei onnistu Evankori saamaan kättä tuon pallon alle, vaan se on maassa. Vaan edetään puolia. Edelleen ottelupallotilanne siis Yhdysvaltain pareilla. Ja hieman näyttää siltä, että siinä hieman aina laitetaan kaasua lisää ja sitten pikkasen höllätään. Ja tarpeen mukaan. Lukujen kaunistelua havaittavissa. Katsotaan minkälaisen hyökkäyksen Kori lähtee. Yrittää lähteä haastamaan Markus Mollia, mutta ei sieltä noin vain rajasta läpi tulla. Katsotaan tässä vielä uudestaan. Ei mitään heittoja, ei mitään. Pelkästään kädet yli ja raja kiinni. Hieman laidempaan pyydetään passia. Sieltä tulee raja huuto. Yleensä sillä merkataan tsekkipaikkaa, mutta tällä kertaa Kori päättää lyödä pallokenttää vahvasti. Ja meillä on ensimmäinen miesten finaalisti. Miesten finaaliin menee siis ykkössijoitettu Evan Kori, Troy Field, aivan odotetusti. Hieman parempaa haastoa ehkä odotimme Norjan parilta, mutta tällä kertaa sitä ei saatu. Joo, juuri näin. Ja hetken kuluttua